No morjesta, morjesta. Täällä Pohjois-Karjalassa on kuvailemassa ja helatorstai on menossa. Mulla on yksi tosi hieno paikka, mitä mä lähden nyt näyttää. On paljon irtaimistoa ja useampi rakennuskin. Aloitetaan tosta saunasta. Lähdetäänpä katsomaan. Erittäin vanha tila kyseessä ja vielä on rakennuksia ainakin ulkoseinät pystyssä. Ja vähän katsoa, että onko täällä mitenkä paljon näitä kaivoja. Kaksi mä tuossa aikaisemmin näin, kun mä kävin vähän eka tutustua, että missä järjestyksessä mä näytän tämän kohteen. Siinä on mahdottoman vanha pihakoivu. Pikkunen sauna. Luonnonkivi perustalla ja taitaa olla tuo alihirsikin jostain kierrätetty, kun katsoo noita reikiä, vaan onko ne jonkun eläimen tekosia. Tässä on niinku kaksi piippua. Katsotaan, nähdäänkö toiselta puolelta. Minkä takia tuo toinen piippu on tuo peltinen? Täällä on vanhat tikkaat ilmeisesti. Tässä kuulin vähän historiaa. Historiaa tästä, kuka on asunut. Olikohan tästä 60-luvulta muutettu pois, niin hän on kyllä joka paikan lukinnut, mutta ne on varmaan siitä asti ollut sitten lukittuna. Päästäänkö tuolta ylhäältä näkee yhtä? Mitä siellä näkyy? Ei kyllä, tossakin on joku tiilinen tulipesä ollut tässä eteisessä. Siellä vähän oikealla näkyy päärakennusta. Se ei mikään iso on, mutta voin sanoa, että mielenkiintoinen kylläkin, vaikka ei iso. Käydään tuolla vasemmalla on riihi, käydään se. Sitten mennään keskelle, tää on ilmeisesti navetta. Navetta tässä, siinä on joku viirikin. Onko siinä ollut talon numero vai pelkkä viiri tuossa harjalla? Pellot on ollut tässä edessä. Tää on hyvin tällaisella vaarapaikalla. Ollut aika hyvin
suojassakin ennen kuin noi hakkuut tuli tuolla. Tässä riihen ikkunassakin näkee nämä omanlaiset kalterit. Kurkataas mitä täällä on. Sen verran tuota katorojua päällä, että ei oikein pysty sanoa, että mitä siellä on. Siinä on muutama heinäseiväsi. Tuleeko sieltä supeja? Ei. Ja täällä on viikatteen terä tossa. Mennään riiheen. Täällä on katiskoja paljon ja polkupyörä. Siinäkin on ketjulukko. Eli tuo ovi vie siihen romahtaneeseen puoleen. Minkä takia tässä on vielä tää madallettu katto, että onko tässä tuossa päällä ollut sitten kuivatuksessa, mitenkä tämä on toiminut, en osaa sanoa. Mutta mustia on hirret ainakin. Täällä ei tuoksu eikä haise oikeastaan millekään. Semmonen riihi. Tuossa aikaisemmin katoin jo, että tässä on aika hienot nämä lukkosalvokset tässä päädyssä. Vähän erilaiset tai erilaiset mitä muissa rakennuksissa. En sitten tiedä, onko tämä tehty myöhemmin vai ennemmin. Vai siirretty jostakin. Täällä on kans ilmeisesti mopon ketjusta tehty tämä lukitus. Tuolla näkyy joku Sampo. Sampo-laite. On se ihan traktori käyttöinen ilmeisesti, että on täällä traktori ollut jossakin vaiheessa.
Siinäkin väliovessa näkyy ketjulukko. Katsotaas mitä täällä päädyssä on sitten. Tällä puolella on sitten ollut eläimet. Tai eläin, tässä välttämättä kovin monta on mahtunut olla. Siellä on kuivikeheinät ja tuon välikaton päällä on vissiin. Siinä on niinku eristeenäkin näyttäisi olevan jotain turvetta. Tämä on pysynyt lämpöisenä sitten. Toki. Siinä on vanha lehtikuusi. Missäs mä näen täällä sen yhden kaivon? Niin tuolla on. Tuolla on yksi betonirengaskaivo. Toinen oli tuolla, mistä aloitettiin kuvaamaan. Jaha, täällä on ilmeisesti polttopuuvarastot. Kyllä. Ja on komeat maisemat täällä vaaran päältä. Siellä on lampi. Lampi siintää vähän tuolla edessäpäin. Puussi. Todennäköisesti tässä. Tähän on kerätty evästölkit. Katsotaas mitä täällä on. Hernekeittoa. Hernekeittoa eri valmistajilta taitaa olla aika lailla kaikki. Ja luokki seinässä. Verkot. No nyt on irtaimisto. Vanhoja pelti. Peltitynnyreitä noissa, missä öljyä on ollut ja kiloittaa hiirenpapanaa päällä. Teräspannu, ei maha olla kuparipannu. Voi voi, siinä on joku lintu. Lintu päässyt tänne, ilmeisesti sotkeentunut tuohon verkkoon.
Onko täällä mitään valolähdettä täällä ylhäällä? Joku tynnyri ja polkupyörän rengasta ja mopon vanne. Semmosia. Joo, ja tämä oli ihan puhtaasti polttopuilla. No niin. Sitten kierretään vielä päärakennus täältä takaa, niin näette nää murtosuojaukset ja sit mennään katsoa sisältä. Oho, siinä on jonkun elukan pesä talon alla. Itse asiassa kierretään tuolta, nimittäin mä otan vielä valokuvat tuolta sivulta. Siinä on ihan kuin olisi pihanurmikko, kun on niin tasainen. Laske hetkeksi tuohon ja nappaan kuvat. Muuten kummasti tuo kivikin irvistänyt, että ihan kuin sitä olisi joku jako raottanut tuosta. Eikö ookin? Jotain kukkaa täällä. Täällä on kevät ihan eri tavalla luonnollisesti myöhäisemmässä, mitä tuolla etelässä. Jaha, kuistin katto on. Aavistuksen romahtanut jo. Siellä on joku säilytystila. Siinäkin on kalterina joku. Onko tää joku terä? Kukas tuo oven sulki? Aika jännä. En tiedä. Tuli itteksiä kiinni. Täällä on aika hiirehiljasta. Vaan on täällä joskus ollut elämä. Siellä on nurkassa
Lääkekaappi. Lampu yläpuolella laitettu tuonne pelti varmaan lämpösuojaksi. Tää on aika jännän näköinen. Toimii jollakin öljyllä. Öljyllä ja sitten lämmittää. Sammutetaan tuo kamera. Niin tuossa taitaa olla ton kamina vai millä nimellä se onkaan, niin tuo etuseinä. Siellä on kanssa lukko. Vielä valokuvan tuosta. Noin. Täällä on pannu. Pannu ja tää on ihan perinteisen olonen uuni, mitä täällä päin näkyy. Täällä on makuukammari, kiikkustuoli ja pikkunen punkka. Tässä on iltalukemisia. Tässä täällä on Viikkosanomat 64. Mikäs lappu tässä päällä? Jahas. Olen puolukas. Siinä on jätetty ystäville lappu, että eivät lähde sitten hätäilemään, että missä on. 68 vuoden me kuluttajat on siinä. Semmonen tapettikuosi ja täällä on pieni säilytyskomero sitten, vaatekomero. Se kyllä ihme, että joidenkin pitää myllätä, että mä en usko, että tää tähän kuntoon on jäänyt, että miksi pitää tulla sotkemaan? Niin tuo ruokakomero meillä on vielä kattomatta.
omena marmelaadia. Noista en osaa sanoa miten. Varmaan johonkin tuohon uunin käyttöön liittyviä. Siellä on vielä näkkileipää ja vehnäjauhoja. Sokeria. Noin. Mutta eiköhän tämä kohde on nähty ja minä lähden tästä jatkaa seuraavaa. Kiitos, että katsoitte ja nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moikka!